Nyt Vantaalla on 29 astetta lämpötilaa ja kun lämpötila kohoaa yli 28 asteen, pitäisi aina tunnissa pitää 10 minuutin tauko, eli altistumisaika olisi 50 minuuttia. Nyt tässä on 3 ihan normaali käytössä olevia kypäriä rakennustyömaalta ja nämä on altistettu nyt tällä auringon valolle 50 minuuttia. Niin katsotaan, onko tällä värillä väliä kuumuuteen. 36,8 valkoinen kypärä, sininen kypärä 54 ja tumman sininen kypärä on 63-64 astetta. Eli kyllä väri vaikuttaa pään lämpötilaan ja työssä jaksamiseen paljonkin. Valitettavasti tässä ei ole sitä mustaa kypärää, mikä on asfalttimiehillä hyvin tyypillinen, ja myös vesikatolla pikimiehet käyttävät mustaa kypärää. Että tulee vaan mieleen, että kuumimmissa hommissa olevat työntekijät, mikseivät he käyttäisi valkoista kypärää siinä. Ei muuta kuin nauttikaa kesästä, huolehtikaa tauoista ja nesteytyksestä. Kesän jatkoa.